Moikka, mä oon Tuuli. Nyt mä ohjaan sulle hyvin simppelin, mutta erittäin toimivan hengitysharjoituksen. Sen nimi on neliöhengitys. Ideana on sama kuin neljössä, eli jokainen vaihe on yhtä pitkä toisensa kanssa. Ajatuksena, jos lasket vaikkapa 3, hengität sisään, lasket 3, pidätät, lasket 3, hengität ulos, lasket 3 ja pidätät, lasket 3. Sillä lasket sä 3 tai 4, mikä sun vauhti on, niin sillä ei ole tässä alussa mitään merkitystä. Kaiken kaikkiaan hengittämisessä on aina hyvä, jos sen saa pikkuhiljaa sen hengitystaajuuden eli frekvenssin laskemaan niin, että ei ole hirveästi vauhtia, vaan mitä syvempiä ja hitaampia hengityksiä, niin sitä enemmän ne manipuloi sun hermostoa. Mä lasken itse aina 4. Eli sisähengitys 4, 2, 3, 4, pidätä, 2, 3, 4, ulos, 2, 3, 4, pidätä, 2, 3, 4, sisään. Loistavaa. Tällä hengittelyllä sä saat äkkiä sun hengitystaajuuden rauhoittumaan. Silloin kun on stressiä, niin silloin hengitystaajuus voi olla hyvin nopea ja hengitys voi olla myöskin hyvin pinnallista. Tällä yksinkertaisella harjoituksella pääset siihen, että hengitysfrekvenssi lähtee laskemaan, hengitykset lähtee syvenemään. Kokeillaanko vielä yhdessä? Eli sisään 2, 3, 4, pidä 2, 3, 4, ulos 2, 3, 4, pidä 2, 3, 4, sisään 2, 3, 4, pidä 2, 3, 4, ulos 2, 3, 4, pidä 2, 3, 4. Mennäänkö ilman? Ja sä voit tosiaan oman fiiliksen mukaan, jos susta rupeaa tuntumaan siltä, että sä haluat laskea pidempään, niin sit sä lasket pidempään, kunhan pidät ne 4 sivut aina yhtä pitkinä. Ja ei kun hengittelemään.